Kuinka monta on sellaista, joka ei ollut eilen täällä mukana? Hur många är det med här ikväll som inte var med igår kväll? Nostakaapa käsi ylös. Lyfta upp handen. Näin monia. Se on väldigt mycket. Missä sinä olit eilen iltana? No var var du igår kväll? Me odotimme sinua täällä kello 7:30. Vi väntade på dig här ända från klockan 7:30. Ja sitten kun sinua ei tullut. Men när du inte kom. Me lähdimme pois. Så gick vi hem. Emmekä nähneet sinua. Och vi såg dig inte. Ja sinä jäit ilman siunausta eilisin. Och du blev utan välsignelse igår. Mutta miellyttävää, että tulit tänä iltana. Men det är ju trevligt att du kom ikväll. Mieluista nähdä sinut täällä. Det är så trevligt att få se dig här ikväll. Ja vielä enempi se. Och ännu mera det. Että Jesus Kristus kohtaa sinua tänä iltana. Att Jesus Kristus kommer att möta dig ikväll. Pyhän hengen voimalla. Genom den helige andes kraft. Me on kuunnellut näitä meidän lauluja täällä. Me har lyssnat på våra sånger här. Ja muuallakin. Och på andra ställen också. Niin mä oon ajatellut yhtä ja toista. Oha, ja tänkt, et oo annat. Äskenkin ajattelin. Ja just för en stund sen tänkte jag också. Et jos mulla olisi paljon rahaa. Att om jag hade mycket pengar. Mä teettäisin uuden laulukirjan. No ska jag göra en ny songbook. Ja minä valitsisin siihen laulukirjan tekijät vähän eri maista. Och jag skulle välja liksom det som skulle göra den här songboken från olika länder. Yhden musiikon minä ottaisin Venäjältä. En musiikkia taas från Ryssland. Että siihen tulisi vähän semmoista lämpöä ja haikeutta. Ja det skulle komma lite sån där värme och sån där speciell känsla med i sångerna. Yhden musiikon minä ottaisin Espanjasta tai Argentiinasta. En musiikkia taas från Spanien eller från Argentina. Että siihen saisi vähän rytmiä ja elämää. Det skulle få lite rytm och liv med också. Ja yhden minä ottaisin Saksasta. En skulle taas från Tyskland. Että siihen saisi vähän semmoista marssin tahtia. Att vi ska få lite sådana marschtakt med också. Sitten mä voisin ottaa kirjapainon Suomesta. Oh, kansibuktrykkeri Eskovi anliittaa här i Finland. Ja ehkä vielä jotakin apua muualtakin. Oh, lite hjälp kansi från andra platser också. Mutta ei yhtään säveltäjää Suomesta. Men inte en enda sådana musiker från Finland. Eikä yhtään sanottajaa Suomesta. Och inte en enda ordsättare heller. Sillä meillä on tarpeeksi jo näitä univirsiä. Det vi har tillräckligt av dessa sönne salmer redan. Mutta kun minä nyt en ole rikas, enkä voi tehdä laulukirjaa. En eftersom jag nu inte är rik och jag kan dessutom inte låta göra en sån här songbook. Niin jatketaan nyt näillä univirsillä jaat vaan edelleen. Låt oss fortsätta med dessa Sem Salmer. Ja me ja Alpon kanssa kippuroimme niin kuin madot krassissa aina kun me kuuntelemme sitä. Alpo ja vi slingrasse som maskana på kruken. När vi lyssnar på det. Me olemme käyneet niin monissa maissa. Vi har besökt så många länder. Kaikissa ilmansuunnissa mihin ikinä pääsee. Ja alla vedestrekt vi bara har kunnat gå. Ja olemme nähneet, että lauluja voidaan myöskin laulaa. Vi har sett att man kan till och med sjunga sångerna. Että niitä voidaan myöskin laulaa. Att man kan till och med sjunga de här sångerna. Että ihmiset voi lämpätä ja herätä jo laulun aikana. Att människa kan bli värmda och väckas redan under sångerna. Älkää nyt täällä Pietasaarista tästä loukkaantuko. Tää on nyt illa viiden här i Jakobstad. Se on meillä Suomessa kaikkialla sama. Det är likadant överallt här i Finland. Mutta se nähdään opeteltiin niin varhaisessa vaiheessa. Men vi liksom lärde oss det här redan i ett så tidigt stadium. Silloin kun äiti lullas kehtua, niin... När mamma gungade vaggan. Silloin se alkoi nämä univirret. Då redan började det här sömnsalmena. Ja niistä on niin vaikea päästä eroon. Det är svårt att, så svårt att bli kvitt dem. No niin, se siitä. No, det om det. Minähän en voi näitä muuttaa. Jag kan ju inte förändra det här. Vaikka kuinka sielu haluaisi. Fast min själ hur mycket som helst skulle önska det. Mutta tänä iltana. Men ikväll. Nyt on vielä jotakin tärkeämpää. Har vi något ännu viktigare? Kuin laulut. En sångerna. Että ihminen pelastuu. Och det är att människan ska bli frälst. Täyttyy pyhällä hengellä ja tulella. Bli fylld med helig ande och eld. Ja että sairas paranee. Och att en sjuk blir botad. Se on ne tärkein asia tässä maailmassa. Det är det viktigaste i här i världen. Että syntinen pelastuu. Att en syndare blir frälst. Ja saa syntinsä anteeksi. Och får sina synder förlåtna. Ja vaikka hän koskaan oppisi laulamaan. Och fasten hon aldrig skulle lära sig att sjunga. Eikä koskaan saisi kunnon laulukirjaa käteensä. Och fasten hon aldrig skulle få en riktig ordentlig sångbok. Mutta jos hän pelastuu. Men om han blir frälst. Tulee kerran päivä. Ja kommer den dag. Jolloin hän on valkeissa vaatteissa kotona. Ja hon är i vita kläder hemma. Ja laulaa Mooseksen ja Karitsan virttä. Ja hon sjunger på Mose och Flammets sång. Ja siinä on silloin niin väkevä voima. Och då är det en sån väldig kraft med. Ja sellainen rytmi. Och en sådan rytm. Että Raamattu sanoo. Och att Bibeln säger. Se on kuin valtava vesien pauhu. Det är som donet av väldiga vattenmassor. Oi siunattu päivä. Vilken välsignad dag. Missä pelastetut kerran ovat. Den dag där det frälsta en gång ska vara. Minulla on se
varmuus. Jag har förvissningen. Että minä olen siellä kerran. Att jag ska få vara med där en gång. Mikään mahti ei voi estää sitä. Ingen makt kan förhindra det. Ei, mutta pilvien alla löydy valtaa, joka voi estää sen. Det ingen makt under molnen som kan förhindra det. Koska minä teen matkaa Jeesuksen kanssa. Eftersom jag gör färdas tillsammans med Jesus. Ja nyt tänä iltana. Och ikväll. Meidän tarkoituksemme on. Det är det vår mening. Ja ennen kaikkea Jumalan tahto. Och framförallt är det Guds vilja. Että sinä, joka et ole pelastunut. Att du som ännu inte är frälst. Että sinä tänä iltana pelastut. Att du ska bli frälst ikväll. Ja sinusta tulee Jumalan lapsi. Att du ska bli ett Guds barn. Ja sinä saat sen varmuuden. Och att du får förvissningen. Että olet kerran kotona Jumalan. Att du också du ska vara en gång framme hos Gud. Jos sinä tahdot. Om du vill. Mutta jollet sinä tahdo pelastua. Men om du inte vill bli frälst. Niin et sinä silloin pelastu. Så kan du inte bli frälst. Ei kukaan voi pelastua, ellei hän halua. Ingen som inte vill kan bli frälst. On mahdottomuus pelastua, jos ei tahdo pelastua. Det är omöjligt att bli frälst, om man inte vill bli frälst. Ihmisen täytyy tahtoa. Människan måste vilja. Kun sinä luet Raamattua. Kun när du läser Bibeln. Niin sinä löydät sieltä totuuden. Så finner du sanningen där. Jeesus sanoo. Jeesus säger. Tahdotko tulla terveeksi? Vill du bli frisk? Mitä sinä tahdot, minä sinut tekisin? Vad vill du att jag ska göra dig? Tahdotko? Vill du? Jeesus vetoaa ihmisen tahtoon. Jeesus han vedjar till människans vilja. Ihmisen tahto on voimakas tekijä. Människans vilja är en mycket kraftig faktor. Hän voi tahdollaan määrätä elämänsä suunnan. Hon kan med sin vilja bestämma sin livsriktning. Joko taivas taikka kadotus. Antingen himlen eller förtappelsen. Siis pelastus taikka ei pelastus. Alltså frälsning eller inte frälsning. Jos ihminen tahtoo. Om människan vill. Hän pelastuu. Så kan hon, så blir hon frälst. Jokainen, joka tahtoo. En var som vill. Pelastuu. Blir frälst. Ja jos sinä tahdot pelastua. Och om du vill bli frälst. Niin sinä pelastut tänä iltana. Så blir du frälst ikväll. Sinusta tulee Jumalan lapsi. Och du blir ett Guds barn. Se on niin totta, kun minä tässä seisin. Det är så sant som att jag står här. Sinä voit kokeilla tätä asiaa. Du kan pröva det här. Ja jollet sinä pelastu, niin sano, että minä olen valehtelija. Om du inte blir frälst, så säger att jag är en lögnare. Ja sinä saat tuomita ja hyljätä. Och du får fördöma och förkasta. Mutta kun minä tiedän varmasti. Men jag vet så säkert. Että ihminen, joka tahtoo. Att en människa som vill. Hän pelastuu. Han blir frälst. Täällä Raamatussa on väkevä todistus siitä. Det finns mycket kraftigt bevis för det här i Bibeln. Se on Markuksen evankeliumin 5. luvussa. Det finns i Markus evangeliums 5. kapitel. Sinä voit kotona lukia sen. Du kan läsa det hemma. Taikka sitten kuunnella kasettia uudelleen ja uudelleen. Du också lyssna på kasetterna gång efter annan. Minä kerron tässä tapauksessa. Jag ska berätta om den här händelsen. Siinä Jeesus oli vähän aikaisemmin ollut gerassalaisten alueella. Där hade Jesus en tid tidigare varit på Gerassalaiset. Toisella puolen Galilean järviä. Andra sidan Galileiska sjön. Me olimme siellä tässä joku viikko sitten. Vi var där för några veckor sen. Ei gerassalaisten alueella. Inte vi på Gerassernas område. Mutta siellä Kapernaumin puolella. Men där på Kapernaums sida. Ja olimme siellä Kapernaumin raunioilla. Och vi var där också på ruinerna till Kapernaum. Siitä synagogastahan on rauniot jäljellä, missä Jeesus saarnasi Kapernaumissa. Det finns ruiner kvar av den där synagogan där Jeesus predikade. Se on muuten mielenkiintoinen paikka se Galilean meri. Det är annars en mycket intressant plats den där Galileiska sjön. Me kastoimme siellä 4 uskoon tullutta. Vi fick döpa där 4 troende. Me lähdimme Jerusalemista asti heitä kastamaan sinne Galilean mereen. Vi begav oss ända från Jerusalem för att döpa dem där i Galileiska sjön. Meiltä meni siinä kokonainen päivä. Men det gick en hel dag för oss till det. Mutta koska he halusivat tulla siellä kastetuksi. Men eftersom de önskade bli döpta där. Niin me palvelimme heitä. Så tjänade vi dem. No niin, Jeesus oli tämän saman järven toisella puolella ollut. Jeesus hade alltså varit på andra sidan om den här samma sjön. Ja nyt hän tulee sieltä takaisin. Och nu kommer han tillbaka. Ja suuri kansajoukko on siellä rannalla. En stor folkskara på stranden. He ympäröivät Jeesuksen. De omringar Jesus. Ja sitten Jeesus lähtee sieltä rannalta jatkamaan matkaa. Och Jesus han fortsätter sin färd därifrån stranden. Erään synagogan esimiehen kotiin. Till en hemmet av synagogans föreståndare. Sillä hänen tyttärensä oli kuolemansairas. För dennes syster var dödssjuk. Ja, dennes dotter. Ja suuri kansajoukko lähti Jeesuksen mukana. Det var en stor folkskara som följde med Jesus. Ja nyt kertoo Raamattu merkillisen tapauksen. Och Bibeln berättar en mycket märklig händelse. Pyhä henki ottaa sieltä yhden tapauksen aivan erilleen. Den helige ande liksom plockar fram en speciell händelse. Liksom särplockar en sån där speciell händelse. Ja Markus sitten kirjoittaa sen muistiin. Och Markus han nedtecknade sen här. Sillä alueella oli eräs nainen. Där på det området bodde en kvinna. Joka oli sairas. Som var sjuk. Hän oli sairastanut 12 vuotta. Hon hade varit sjuk i 12 år.
valtavan vaikeaa sairautta. Hon hade haft en väldigt svår sjukdom. Hän oli kuluttanut lääkäreille kaiken omaisuutensa. Hon hade liksom gett all sin egendom åt läkarna. Mutta ei ollut parantunut. Men hade inte blivit helad. Vaan Raamattu kertoo hänestä. Tan Bibeln berättar om henne. Että hän oli tullut vain huonommaksi. Att hon hade bara blivit värre. Ja tuo hänen sairautensa oli sen laatuinen. Hänen sjukdom hade en sådan art. Että hän ei paljoa voinut edes seurustella ihmisten kanssa. Att hon inte ens kunde i större grad liksom umgås med andra människor. Sillä silloin hän olisi tuntenut olonsa vaikeaksi. Då hade hon känt sig mycket besvärad. Häneltä oli kaikki mahdollisuudet kadonneet. Hennes alla möjligheter hade liksom försvunnit. Rahat olivat loppuneet. Pengarna var slut. Omaisuus oli loppunut. Egendomen hade gått. Työkykyä ei ollut olemassakaan. Hon hade ingen arbetsförmåga kvar. Hänellä oli puutetta. Hon hade många brister. Ja sairautta. Och sjukdomar. Hän jopa vapisi. Hon till och med skakade. Hän oli niin heikko. Hon var så svag. Hän ei voinut kulkea kokouksesta kokoukseen. Hon kunde inte färdas från möte till möte. Sillä tämä sairaus esti sen. Ty den här sjukdomen hindrade det. Mutta nyt tapahtuu merkillinen asia. Men nu sker något märkligt. Oli joku ihminen. Det fanns någon människa. Se on merkillistä, että tämä ihminen jää meiltä tänään pimentoon. Det märkligt att just den här människan blir under för oss dold idag. Mutta iäisyyden aamuna me tulemme tietämään, kuka se on. Men på evighetens morgon kommer vi att få höra vem den här människan var. Raamattu nimittäin kertoo. Bibeln berättar nämligen. Että tämä nainen. Att den här kvinnan. Tämä sairas. Den här sjuka kvinnan. Oli kuullut Jeesuksesta. Hade fått höra om Jesus. Joku oli kertonut hänelle. Någon hade berättat åt henne. Jeesuksesta. Om Jesus. Kertonut, mitä Jeesus tekee. Hade berättat om vad Jeesus gör. Mitä Jeesus on tehnyt. Vad Jesus har gjort. Tämä henkilö oli todennäköisesti nähnyt, mitä Jeesus oli tehnyt. Tämä människan hade tydligen sett också vad Jeesus hade gjort. Ja tällä ihmisellä itsellä ei ollut niin kiire, että olla aina kokouksissa mukana. Tämä människan hade inte själv så bråttom att alltid vara själv med på mötena. Vaan hänellä oli aikaa mennä kertomaan tälle yhdelle sairaalle ihmiselle. Utan hon hade också tid att gå och berätta om den här ena sjuka människan. Jeesuksesta Kristuksesta. Om Jesus Kristus. Ja sillä on suuri merkitys, jos me kerromme Jeesuksesta. Och det har stor betydelse om vi berättar om Jesus. Jos kukaan ei kerro Jeesuksesta. Om ingen berättar om Jesus. Kukaan ei voi pelastua. Så kan ingen bli frälst. Kukaan ei voi parantua. Och ingen kan bli botad. Kukaan ei voi täytyä pyhällä hengellä. Och ingen kan heller bli fylld med helig ande. Ellei löydy joitakin ihmisiä. Om det inte finns några människor. Jotka kertovat kärsivälle Jeesuksesta. Som berättar för den lidande om Jesus. Tässä on kristittyjen suurimpia laiminlyönnin syntejä. Det här är det största brott som vi kristna har gjort. Laiminlyödä kertominen Jeesuksesta. Att vi har försummat att berätta om Jesus. Monet ajattelee. Det är många som tänker. Että se on vain saarnamiesten asia. Att det hör bara till predikanterna. Mutta se on suuri virhe, mitä ajatella voi. Men det är det största misstag som vi kan tänka oss. Se on jokaisen etuoikeus. Det är en förmån eller som vi har alla. Kertoa Jeesuksesta. Att berätta om Jesus. Tala om Jesus. Koska Raamattu sanoo. Eftersom Bibeln säger. Usko tulee kuulemisesta. Tron kommer av predikan. Ja kuuleminen tulee Kristuksen sanan kautta. Och i predikan av Kristi ord. Oletko sinä kertonut Jeesuksesta? Har du talat om Jesus? Kärsivälle sairaalle. Ot någon sjuk och lidande. Kärsivälle syntiselle. Ot någon lidande syndig människa. Yksinäiselle syntiselle. Ot någon ensam. Maailman tiellä olevalle syntiselle. Någon som vandrar på världens väg. Oletko sinä kertonut Jeesus? Har du berättat om Jesus? Jos sinä et ole tehnyt sitä. Om du inte har gjort det. Sinä olet tehnyt karkeata syntiä noita ihmisiä kohtaan. Så har du gjort en grov synd mot dessa människor. Ja pettänyt sinun pelastajasi. Och du har svikit din frälsare. Tämä nainen. Den här kvinnan. Kaiken kärsimyksen keskellä. Mitt i allt sitt lidande. Oli siinä onnellisessa asemassa. Hon var i den lyckliga situationen. Että joku oli tullut hänen luokseensa. Att någon hade kommit till henne. Ja kertonut hänelle Jeesuksesta. Och berättat för henne om Jesus. Mitä Jeesus tekee. Vad Jeesus gör. Ja tästä oli se seuraava. Detta hade till följd.
Että tämän naisen sydämessä syntyi usko. Att tron liksom väcktes i den här kvinnans hjärta. Syntyi luottamus Jeesusta kohtaan. Hon födde sig tillit till Jesus. Usko on sama kuin luottamus. Tron är detsamma som att lita. Hebrealaiskirje sanoo 11. luku. Hebreerbrevet säger i 11 kapitlet. Usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Tron är en fast tillförsikt. Till det som man hoppas. Ja ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Övertygelse om ting som man inte ser. Ja kun tälle naiselle oli kerrottu Jeesuksesta. Och när man hade berättat om Jesus för den här kvinnan. Ja tuo nainen kuunteli. Den här kvinnan lyssnade. Ja kuunteli. Och lyssnade. Ja tietysti hän kysyi lisää uutta ja uutta. Och det är helt naturligt att hon frågade om mera nyheter. Ja tuo ihminen kertoi ja kertoi. Den här samma kvinnan, människan hon berättade och berättade. Ja silloin syntyi usko hänen sisimmässä. No föddes tron i hennes hjärta. Ja hän ajatteli näin. Hon började tänka så här. Se on sama kuin hän uskoi näin. Det samma och som hon trodde så här. Ja alkoi luottamaan Jumalaan näin. Och hon började lita på Gud på detta sätt. Ja Raamattu sanoo. Och Bibeln säger. Hän ajatteli. Att hon tänkte. Kun minä vain saan koskettaa hänen viittansa lievettä. Om jag bara får vidröra hans mantel tops. Silloin minä tulen terveeksi. Då ska jag bli fri. Ajattele, mitä hänen sydämessään oli. Tänk vad hon hade i sitt hjärta. Kun minä vain saan koskettaa Jeesuksen vaatetta. Bara jag får vidröra Jeesu kläder. Niin minä tulen terveeksi. Så ska jag bli frisk. Hän ei ajatellut, että Jeesuksen pitää rukoilla minun puolestani. Han tänkte inte att Jeesus måste be för mig. Eikä laske edes käsiä minun päälleni. Han inte ens att han skulle sätta lägga händerna på mitt huvud. Mutta hänen sydämessään oli kasvanut usko. Utan tron hade liksom vuxit i hennes hjärta. Että kun minä pääsin niin lähelle. Att bara jag får komma så nära. Että minä saan vain koskettaa vaatetta. Att jag bara kan vidröra hans kläder. Niin silloin minä paranen. Ja bli frisk. Ja ajattele, missä tämä usko oli tullut tälle naiselle. Sen varifrån hade den här kvinnan fått sin tro. Ei ainakaan kokouksessa. Inte åtminstone på mötena. Sillä ei hän ollut kokouksessa. Hon var inte med på mötena. Ei hän voinut istua kokouksessa. Hon kunde inte sitta med på mötena. Hänellä oli sellainen sairaus. Hon hade en sådan sjukdom. Ei hän voinut istua missään, missä muut ihmiset olivat. Hon inte kunde sitta på såna platser där andra människor satt. Hänen täytyy aina olla pois muiden joukosta. Hon måste alltid vara utanför andra människor. Ei hän ollut kuunnellut mitään suursaarnamiesten saarnoja. Hon hade inte lyssnat på några stora predikanters predikningar. Eikä koskaan nähnyt Jeesusta. Hon hade aldrig sett Jesus. Oli vain joku henkilö. Det var bara en någon, joka oli kertonut hänelle. Människa som hade berättat åt henne. Ja siitä oli syntynyt usko. Ah, det så hade tron liksom blivit född. Ajattelen, että usko voi kasvaa näin väkeväksi. Tänk att tron kan växa så stark. Jonkun kertoman perusteella. Genom det att någon har berättat. Kun kerrotaan tosi asioita, mitä Jeesus tekee. När man berättar fakta, vad Jesus har gjort. Meillä Suomessa nyt. Här i Finland. Kun kaikki lehdet ympäri maan. När alla tidningar runt i landet. Ovat 4 vuotta kirjoittaneet näistä asioista. Nu, de har nu i 4 år skrivit om dessa saker. Ja jatkuvasti radiossa on ollut näitä asioita. Och ständigt hade också förekommit i radion om det här. Ja TV:ssä muutamia kertoja. Och i televisionen ett par gånger. Ja tuhannet ja tuhannet kasettit ovat levinneet ympäri maata. Och tusen taas kasetter har liksom flygit runt om landet. Se on vaikuttanut sen. Det har verkat det. Että ihmiset ovat alkaneet uskomaan. Att människorna har börjat tro. Että Jeesus parantaa. Att Jesus botar sjuka. Ja nu tapahtuu niin. Och nu sker det så här. Että monet ihmiset parantuu jo istuessaan penkeissä. Att många människor blir botade redan medan de sitter i bänken. Toiset ovat parantuneet tullessaan kokouksiin. Och andra har blivit botade på vägen till mötet. Toiset ovat parantuneet kuunnellessaan kasetteja Suomessa tai ulkomailla. Och en del har blivit botade när de har lyssnat på kassetter i Finland eller utomlands. Usko on syntynyt. Tron har blivit född. Mitä he ovat kuulleet. Det som de har fått höra. Mitä he ovat kuulleet. På det som de har fått höra. Kuinka tärkeää on puhua Jeesuksesta. Hur viktigt är det inte att vi talar om Jesus. Hänen teoistaan. Om hans gärningar. Syntiselle. Till en syndig människa. Nyt tämä nainen. Den här kvinnan. Kun hän ajatteli näin. När hon tänkte så här. Että kun minä saan koskettaa, niin minä parannen. Att bara jag får vidröra så ska jag bli botad. Nyt hän panee uskonsa käytäntöön. Och nu sätter hon sin tro i funktion. Ja hän lähtee sieltä köyhästä majasta. Ja hon går ut ifrån sitt fattiga boning. Kun hän huomaa, että nyt siellä kansanjoukko menee aivan hänen talon asuntonsa lähelle. Hän märker att folkskara nu drar förbi hennes bostad. Hänen oli tietysti vaikea liikkua, koska hän oli niin heikko ja sairas. Hon hade naturligtvis svårt att röra sig eftersom hon var så svag och sjuk. Mutta hän ajatteli. Men hon tänkte. Tämä on minun elämäni. Det här är mitt livstillfälle. Tämä on minun mahdollisuus. Det här är min möjlighet. Nyt minun on mentävä. Nu måste jag gå. Nyt minun täytyy jaksaa. Nu måste jag orka. Nyt minun täytyy uskaltaa. Nu måste jag våga. Nyt. Nu.
jähälläksi. Och hon gav sig iväg. Tulee sinne kansajoukon lähelle. Kommer nära folkskarorna. Tuo suuri kansajoukko ei mennyt lujaa. Den där stora folkskaran hade inte hård fart. Jeesus ei koskaan liikkunut lujaa suuren kansajoukon kanssa. Jeesus vandrade alltid liksom fort med en stor folkskara. Siinä voitiin keskustella. Där kunde man samtala. Ja joukko voi pysähtyä. Och skaran kunde stanna. Ja siinä parannettiin joku ihminen. Och någon människa blev botad. Ja taas kansajoukko hiljaa jatkomatkaa. Och sen fortsatte folkskaran sakta framåt. Nyt tämä nainen on tuolla kansajoukon keskellä. Nu är den här kvinnan mitt i den här folkskaran. Ja hän huomaa, että tuolla jossakin on Jeesus. Och nu märker hon att där någonstans är Jeesus. Nyt minun on päästävä sinne. Niin måste jag komma till honom. Ja hän ponnistaa voimansa. Och hon anstränger sina krafter. Äärimmilleen. Yttestä. Ja hänen on vaikea päästä kansanjoukossa eteenpäin. Hon har svårt att komma framåt i folkskaran. Ja minä olen aivan varma. Och jag är helt säker på. Että yksi ja toinen ihmisistä siinä. Att en och annan har mennyt såna där. Ajattele, mitä tuo nainen tuosta tunkeilee. Vem tänker att vad tränger den här kvinnan sig här nu? Mitä se tuossa etuilee? Varför söker hon komma först här nu? Ei kaikki aina ajattele myönteisesti kärsivän hyväksi. Alla tänker inte alltid positivt för den lidande. Jos kaikki tuo suuri joukko olisi rakastanut tuota naista. Om hela folkskaran hade älskat denna kvinnan. Ne olisivat sanoneet Jeesukselle. Hade de sagt till Jesus. Pysähdy Jeesus. Stanna hör Jeesus. Me autamme täältä yhden kärsivän sinun luoksesi. Vi ska hjälpa en lidande människa till dig här. Mutta ei tätä suurta kansanjoukkoa kiinnostanut tuo yksi kärsivä ihminen. Men den stora folkskaran var inte intresserad av den där ena lidande människan. Häpeä meille ihmisille. Det är en skam för oss människor. Häpeä meille ihmisille. Det är en skam för oss människor. Että kansamassat ei välitä yhdestä kärsivästä. Att folkskarna inte bryr sig om en lidande människa. De ovat melkein valmiit tallaamaan jalkoja. De är nästan redo att trampa ner henne. Kukaan ei auttanut tuota naista. Och ingen hjälpte den här kvinnan. Ja hän pääsee lopulta aivan lähelle Jeesus. Slutligen kommer hon helt nära Jesus. Mutta kun Jeesus hiljalleen kävelee. Minä Jeesus helt sakta går vidare. Hänen on niin vaikea päästä tarttumaan kiinni hänen vaatteeseen. Så har hon så svårt att komma nära och gripa tag om hans kläder. Eikö ole kumma asia? Är det inte märkligt? Että kukaan ei pysähdy auttamaan tuota ihmistä. Att ingen stannar för att hjälpa den här kvinnan. Näkivät hänet kuinka sairas tuo. De kunde ju se, eller de såg ju hur sjuk hon var. Ja tunsivathan monet hänet. Det var ju många som kände henne. Mutta kukaan ei tiennyt mitään auttaakseen. Men ingen gjorde någonting för att hjälpa henne. Mutta onneksi tuolla naisella itsellä oli rohkeutta sen verran. Men tilan lycka så hade den här kvinnan så pass mycket frimodighet. Ja uskoa sen verran. Och så pass mycket tro. Että kun minä vain pääsen. Att. Bara jag kan komma, eller får komma. Ja lopulta hän on aivan siinä Jeesuksen vieressä. Och till slut så är hon alldeles bredvid Jesus. Hän ei uskalla tulla edestäpäin. Hon vågar inte komma framifrån. Sillä hän oli kaiken lisäksi hyvin arka. Till råga på allt så var hon mycket skygg. Sieltä takaapäin hän ojentaa kätensä. Utan hon sträcker ut sin hand bakifrån. Hänen kätensä vapisee. Och hennes hands darrar. Ja sydän lyö. Och hjärtat det klappar. Minä olen monta kertaa tämän rukousjonossa nähnyt. Många gånger har jag sett här i böneköerna. Kun joku ihminen on jonottanut ja päässyt tänne. Ja någon människa har stått i kö och så kommer hon hit fram. Ja minä olen koskettanut tuota ihmistä. Och jag har vidröt den här människan. Niin ainakin 105-160 kertaa tuo sydän lyö tuolla. Känns det precis som det där hjärtat skulle klappa 150-160 gånger? Ja, usein minä en heti rukoile. Och det är ofta att jag inte genast ber för en sån människa. Seison hetken aikaa siinä. Jag står en stund där. Hymyili hänelle. Och småler åt henne. Voin koskettaa leukaa tuossa. Kan också ta om hakan. Että tuo ihminen rauhoittuu. Att människan lugnar ner sig. Ja joskus, jos se on nuori ihminen, minä voin antaa suukon poskella. Oi, vann om det ung. Mennissä se kannia jeen syys på... Tarkoitan lapsi. Ja mennä barn. Etä sydän rauhoittuu. Saat järpät liksom lugna sig. Ja tuo ihminen on rauhoittuu. Ja mennissän liksom blir lugna ner sig. Koska monet ihmiset pelkää. Det är ju så att många människor de är lite rädda. Tämä nainen pelkäsi kertoo Raamattu. Den här kvinnan var också rädd, säger Bibeln. Ja hän vapisi kertoo Raamattu. Och Bibeln berättar att hon också skakade. Ja hän oli heikko. Hon var svag. Mutta ei häntä ei ollut ketään rohkaisemassa siellä. Men ingen var med och som skulle ha uppmuntrat henne. Hänen kätensä vapisi. Och hennes hand darrade. Ja lopulta hän saa kiinni Jeesuksen vaatteessa. Och till sist så får hon grepp om Jesu kläder. Ja hän pusertaa kaikella voimalla, mitä siinä kädessä on. Ja hon klemmer om med all kraft som hon har i handen. Pitää kiinni. Och hon håller tag. Ja odottaa, mitä tapahtuu. Och hon väntar på vad som ska ske. Sillä hän oli ajatellut näin. Ja hon hade ju tänkt så här. Kun minä vain saan koskettaa. Bara jag får vidröra. Silloin minä parannan. Då blir jag frisk. Ja nyt Jeesuksen viitta on hänen kädessä. Och nu har hon Jeesu mantel i sin hand. Tämppuser.
Hon klämmer. Ja odottaa. Hon väntar. Ja sitten alkaa tapahtua ihme. Och så börjar det ske ett under. Ihmeellinen virta alkaa mennä läpi hänen olemuksensa. Den underbar ström som börjar strömma genom hennes varelse. Minä uskon, että hän koki aivan samaa, mitä ihmiset kertoo kokouksissa kokemansa. Och jag tror att hon fick uppleva precis detsamma som människorna berättar om att de har fått uppleva kunskina. Varmasti tunsi, että hänen suloinen lämpö kävi menee läpi koko olemuksen. Hon kände säkert hur en ljuvlig värme gick genom hennes varelse. Ja siinä kohdassa, missä hänellä oli sairautta. Och på det platsen där hon hade sin sjukdom. Siellä alkaa niin suloisesti lämmittämään. Där började så ljuvligt värma. Ja Raamattu kertoo. Och Bibeln berättar. Hän tiesi. Hon visste. Hän huomasi. Och hon märkte. Parantunees. Att hon hade blivit frisk. Parantunees. Att hon hade blivit frisk. Hän koki sen. Hon fick uppleva det. Että nyt se toteutui. Att nu förverkligas det. Mitä hän oli odottanut? Förverkligas det, det som hon hade väntat. Ja minkä hän oli uskonut tapahtuvan? Och det som hon hade trott att skulle ske. Nyt se tapahtui. Nu hade det skett. Hän kokee, että hän on terve vaivastaan. Och hon upplever att hon är frisk och botad från sin plåga. Ja hän oikaisee koko olemuksensa. Och hon retar på sin hela varelse. Ja se alkaa tuntua niin kuin hän olisi vain 6-17-vuotias. Och hon börjar känna sig som en 16-17-åring. Ja hän olisi varmasti hypellyt siinä. Och hon hade säkert hoppat. Mutta hän oli arka. Men hon var lite sådär sygg. Ja hän halusi olla vähän piilossa, ettei ihmiset näe. Hon var försynt och hon ville vara liksom i skymundan så att inte människorna ska se henne. Ja sitten hän pelkäsi vielä Jeesusta. Sen dessutom så var hon lite rädd för Jeesus. Jeesus mahtaa sanoa. Laska monne Jeesus seija. Kun minä näin varkain olen takapäin tullut. Ja så här i smyga kom i bakifrån. Niin ajatteli. Tänk, hon tänkte. Minä lähden karkuun. Nu ska jag fly bort härifrån. Minä menen kansajoukkoon. Jag går och gömmer mig i folkskaran. Ja sitten minä menen kotiin. Och sen går jag hem. Ja elelen siellä. Och där ska jag leva. Se olisi ollut suuri virhe, jos Jeesus antoi sen tapahtua. Det hade varit ett stort misstag och ett fel om Jeesus hade låtit det gå så här. Hän olisi kyllä parantunut niin kuin hän parantui. Hon hade säkert blivit botad som hon blev också. Mutta ei olisi pelastunut. Men hon hade inte blivit frälst. Vaikka hän olisi parantunut, fasten, niin kuin parantui. Fasten hon hade blivit botad som hon blev också. Se ei olisi auttanut häntä ikuisuuteen. Det hade inte hjälpt henne till evigheten. Oli vielä jotakin tärkeämpää, mitä piti tapahtua. Det var ännu något viktigare som borde ske. Hänen piti pelastua. Hon skulle också bli frälst. Saada syntinsä anteeksi. Och få sina synder förlåtna. Ja nyt Raamattu kertoo ihmeellisiä asioita. Och nu berättar Bibeln märkliga saker. Jeesus pysähtyi. Jeesus stannar. Katsoi ympärilleen. Ser omkring sig. Ja kysyy. Och frågar. Kuka koski minua? Vem rörde vid mig? Kuka koski minua? Vem var det som rörde vid mig? Näet, miten tyhmiä me uskovat voimme olla. Nu kan ni se, hur dumma vi troende människor kan vara. Kuinka tyhmiä me saarnamiehet voimme olla. Och hur dumma vi predikanter kan vara. Joskus me olemme ihan täysiä pässiä. Ihan pässiä. Ibland så är vi precis som riktiga dorvollar. Salmin tekijä näki näin. Salmisten såg så här. Sanoi, että minä olen kuin nauta sinun edessä, niin kuin lehmä sinun edessäsi. Jag är som fe inför ditt ansikte. Hän sanoi niin, minä olen kuin nauta. Hän sanoi, että jag är som ett fe inför ditt ansikte. Suomalaiset paremmin tiedämme pässin, kuinka tyhmä se on. Men vi finnar, vi förstår oss, vet vi hur de är en väskan vara. Ja vielä apostoli. Ytterligare att apostlarna var såna. Minullekin on sanottu. Det har sagt åt mig. Sinä olet noin kuulusa Jumalan mies. Du är så där berömde Guds man. Ja noin tyhmästi menet. Och du uppför dig så där dumt. Mutta nyt sinä, joka minua arvostelet. Men du som kritiserar mig. Lohduttakoon se nyt sinua. Ne voit resta dig. Että apostolit oli yhtä tyhmiä joskus. Att apostlarna, de var precis lika dumma ibland. Ne neuvoo Jeesusta. De liksom råder, eller ger råd åt Jesus. Minä en ole onneksi neuvonut koskaan Jeesusta. Jag har aldrig inte liksom gett någon råd åt Jeesus. Vaikka minun on muuta tyhmyyksiä. Fastän jag har gjort andra dårskaper. Raamattu kertoo. Bibeln berättar. Apostolit sanoivat. Att apostlarna sa. Jeesus, kuka sinuun on koskenut? Vem kan nu ha rört vid dig här? Tässä on tätä kansajoukkoa ympärillä. Här är så mycket folk omkring dig. Ei sinun kukaan ole koskenut. Ingen har rört vid dig. Tämä kansajoukko tönii vain sinua. Den här folkskaran den bara kruskuffar dig. Jeesus sanoi ei. Jeesus sanoi nei. Minä tunsin. Ja tjende. Että minusta lähti voimaa. Att kraft utgick ifrån mig. Minä tunsin. Ja tjende. Että minusta lähti voimaa. Att kraft utgick ifrån mig. Mutta ajattele, minkälainen voi olla ihminen. Men tänk hur någon människan kan vara. Minkälainen nauta se voi olla. Ja, hur dum hon kan vara. Jumalan poika sanoo. Nyt Guds son säger. Että joku koski minua. Att det var någon som vidrörde mig. Niin ihminen sanoo. Säger människan. Ei kukaan. Ingen har rört vid dig. Jeesus sinut erehtyy.
erehtynyt. Jeesus, du har misstagit dig. Jumalan poika sinut erehtynyt. Guds son, du har misstagit dig. Jumalan poika sinne tunne asioita. Guds son, du känner inte sakerna. Sinä et tunne kansajoukkoja. Du känner inte folkskaran. Jumalan poika sinne tunne niiden painetta. Och Guds son, du känner inte trycket ifrån folket. Voi Herra, anna meille anteeksi. Ja Herre, förlåt oss. Näiden puolesta ei voi enää rukoilla. Vi kan inte längre be för det här. De här vännerna här i Bibeln. Ne ovat saaneet anteeksi. De har redan fått förlåtelse. Ja menneet pois. De har gått hedan. Nyt on meidän vuoro. Nu är det vår tur. Ette me tekisi tyhmyys. Att inte vi skulle göra dumheter. Jeesus sanoi. Jeesus säger. Minä tunsin. Jag kände. Että minusta lähti voimaa. Att kraft utgick ifrån mig. Sinä hetkellä kun tuo nainen kosketti Jeesusta. I samma stund som kvinnan vidrörde Jeesus. Niin se voima mikä oli Kristuksessa Jeesuksessa. Den kraft som fanns i Jeesus. Pyhän hengen ihmeellinen voima. Den heliga andes underbara kraft. Se virtaa Jeesuksesta tuohon naiseen. Den strömmar ut ifrån Jeesus till kvinnan. Ja vaikutti hänessä. Och verkade i henne. Että hän parantui. Så att hon blev botad. Tässä on salaisuus. Här är hemligheten. Että sairas paranee. Att en sjuk blir botad. Se on pyhä henki. Det är den heliga ande. Joka koskettaa ihmisiä. Som rör vid människan. Ja silloin se tapahtuu. Och då sker det. Muista tämän. Kom ihåg det här. Se on pyhä henki. Det är den heliga ande. Joka koskettaa. Som rör vid. Tuo nainen. Den här kvinnan. Hän oli mennyt jo jonkun matkan päähän. Hon hade redan gått något stycke. Mutta kun hän kuulee, kun Jeesus kyselee. När hän mennään, hon får höra, att Jeesus frågar. Niin hän pysähtyy. Så stannar hon. Kääntyy ja tulee hiljaa takaisin. Se svänger om och kommer sakta fram. Ja silloin loppuu väittely Jeesuksen ja apostolien välillä. Slutar man apostlarna och Jeesus att tvista. Tämä nainen tulee Jeesuksen eteen ja polvistuu siihen. Den här kvinnan kommer framför Jeesus och böjer knä. Sanoi, että minä se olin, joka koskin sinua. Hon säger att det var jag som rörde vid dig. Ja sitten hän kertoo elämänsä tarina. Hon berättar sitt livshistoria. Jeesus. Jeesus. Minä olen ollut sairas 12 vuotta. Jeesus, jag har varit sjuk i 12 år. Jeesus, minulla on tämä sairaus ja hän mainitsee sen. Ja hon berättar vilken sjukdom hon har haft. Minä olen kuluttanut kaiken omaisuuteni lääkäreille. Och jag har gett all min egendom åt läkarna. Ja minä en ole parantunut. Och jag har inte blivit botad. Jeesus, minä olen tullut vain huonommaksi. Jeesus, jag har bara blivit sämre. Joku tuli minun tyköni kerran. Det var någon som kom till mig en gång. Ja kertoi minulle. Och berättade för mig. Sinusta Jeesus. Om dig Jeesus. Ja silloin minulle syntyi sydämessä ajatus ja usko. Och då var det en tanke som föddes i mitt hjärta och tron. Että kun minä saan koskettaa sinun viittasi mielet. Att om jag bara kan få vidröra din mantel. Niin minä tulen terveeksi. Så ska jag bli frisk. Apostoli Markus kuuntelee tätä. Apostel Markus han lyssnar på berättelsen. Ja panee sen mieleensä. Oh, lägger det på minnet. Ja kun hän myöhemmin sitten joitakin aikoja myöhemmin majapaikassaan. No när han sedan någon tid senare i sitt logement. Kirjoittaa Markuksen evankeliumia. Berättar om Markus, eller skriver Markus evangelium. Niin silloin hän kertoo tämän tapauksen sinne meiltäkin varten. Då berättar han också, eller skriver han ner det här också för oss. Ja tämä nainen siinä kertoo Jeesus. Och den här kvinnan berättar för Jeesus. Ja pelkää. Och hon är rädd. Ja Raamattu sanoo, ja papisi. Och Bibeln berättar att hon skakar. Ja Jeesus kuuntelee. Jeesus lyssnar. Kuuntelee ja rauhas. Han lyssnar helt lugnt. Ja sitten hän sanoo. Och så säger han. Mene rauhaan. Gå i frid. Sinun uskosi on sinut parantanut. Din tro har gjort dig frisk. Sinun uskosi on sinut pelastanut. Och din tro har frälst dig. Mene rauhaan. Gå i frid. Ja silloin tuo nainen sai rohkeuden. Och då fick kvinnan frimodighet. Minun uskoni on minut pelastanut. Min tro har frälst mig. Parantanut. Och botat mig. Ja nyt hän on vapaa. Och nu är hon fri. Ei tarvitse pelätä enää ihmisiä. Hon behöver inte längre frukta för människorna. Ei pelätä Jeesusta. Och inte frukta för Jesus. Sillä ei hän saanutkaan tuomiota Jeesukselta. Hon fick inte en dom av Jesus. Vaan vapauden. Utan friheten. Vapauden. Hon fick frihet. Pelastuksen sielullensa. Hon fick frälsning för sin själ. Ja terveyden ruumiinsa. Och hälsa till kroppen. Ja kun hän nyt lähtee. Kun hän nu ger sig iväg. Olisi ollut mielenkiintoista nähdä. Ja hade varit intressant att se. Kun hän menee sitten kotiinsa. När hon sen går hem. Miten reippaasti hän tulee. Hur friskt och hurtigt hon går. Siellä hameen helmat hulmuavan pölysellä tiellä. Ja hennes klänning den bara liksom vajaa där i vinden. På det här dammiga vägen. Ja jos oli vähäkään minun vaimoni tullut. Hon liknar ens något min fru. Niin ensimmäisenä hän haki varmasti harjan sieltä luudan sieltä jostakin nurkasta. Så var det första som mun arbetsredskap som hon sökte reda på var säkert en borste. Så började hon
super rent i huset. Ja sitten hän näki varmasti luudun sieltä jostakin. Ja sen tuun säkert no tykkä. Ja vettä ämpäriin. No vatteni ja tembaron. Ja sitten kastoi ja sitten alettiin pestä taloa. Se berjahun vettä hyset. Sillä eihän hän ollut voinut sitä tehdä. Ja hän hun jointe kunna kerran. Sillä hän oli niin vaikeasti ollut pitkään sairas. Sen hun hade varit så svårt sjuken längre tid. Ja kaikki muuttui hänen elämässään. Och allt blev förvandrat i hennes liv. Ja muutama päivä kuluttua hän lähti etsimään työtä. Och efter några dagar så gick hon för att söka efter arbete. Ja varmasti saa työtä. No säkert får hon också. Sillä Jumala pitää kyllä siitä asiasta huolen. Ja kyllä hän sköter om det. Että kun ihminen tulee hänen omakseen. Att när människan blir hans egen. Niin varmasti ei kuole nälkään. Så kommer hon säkert inte att dö av svält. Se on varma asia. Det är nog säkert. Jumala pitää siitä huolen. Ja Gud han sköter nog om det. Ja näin tapahtui ihme tämän naisen elämässä. Och så skedde ett under denna kvinnas liv. Mutta huomaa, kaikki alkoi siitä. Men märk att allting började av det. Että hän oli kuullut att hon hade fått höra om Jesus. Ja sitten oli syntynyt usko. Sen hade tron blivit född. Ja sitten hän lähti liikkeelle. Och hon började hon kanske i väg. Ja hän toimi niin kuin hän uskoi. Och hon gjorde så som hon trodde. Ja hän sai vastauksen. Och hon fick svar. Taivas vastasi. Himlen gav svar. Hän sai vastauksen. Och hon fick svar. Pelastui. Hon blev frälst. Parantui. Blev botad. Hänestä tuli uusi luomus hon Kristuksesta. Hon blev en ny skapelse i Kristus Jesus. Eikö Jeesus tee ihmeellisiä tekoja? Gör inte Jeesus underbara gärningar? Ja ne ei päättyneet tähän Jeesuksen teot. Och Jeesu gärningar on slutat inte med det. Ne on jatkuneet 2000 vuotta. Utan de har fortsatt i 2000 år. Ja ne jatkuu siihen, kunnes hän tulee takaisin. Och de fortsätter ända tills att han kommer tillbaka. Ja ne vaan yhä voimistuu ja voimistuu viikko viikolta. Och det blir bara mäktigare vecka efter vecka. Jos elät vielä jonkun aikaa. Om du lever ännu någon tid. Niin pane tämän nu almanakkaasi ylös. Så lägg nu det här, skriv upp dig din almanakka. Niin siellä tulee tekemään suurempia tekoja, kun olet nähnyt näinä menneinä vuosina. Kom nu att få se större gärningar än vad du har fått se hittills. Siitä saat olla varma. Det får du vara säker om. Sillä Jumala lisää kansalle voimansa. Till Gud han ökar kraften åt sitt folk. Kun ne vaan saa kansansa hereille. Bara han får väckt sitt folk. Ja ne alkaa tehdä ne valtakuntansa työtä. Och de börjar verka i hans rikes kassa. Sairaitteen ja kärsivien hyväksi. För sjuka och lidande. Niin Jesus lähtee näille matkoille mukaan. Så kommer Jesus med på dessa resor. Ja osoittaa voimansa pyhän hengen kautta. Och han bevisar sin kraft genom den helige ande. Ja Jeesuksen nimi tulee korotettua. Och Jeesu namn kommer att bli högt uppsatt. Kaikkien pakanoiden silmien edessä. Framför ögonen på alla hedningar. Että Jeesus on Herra. Att Jeesus är Herre. Ja hän elää. Och han lever. Ja hän elää. Han lever. Jumala pitää huolen siitä. Gud kommer att sköta. Että ennen Jeesuksen tulemusta. Han kommer att se till att före Jeesu tillkommelse. Pakanat ovat tietoisia. Då är hedningarna medvetna om. Että Jeesus elää. Att Jeesus lever. Että hän on pelastaja. Att han är frälsaren. Että hän on parantaja. Att hän Buutaren. Ne ei voi saada siitä tietoa muuten. Onkohan itse for reda på det? Ellei Jumala osoita voimaansa. Om inte Gud bevisar sin kraft. Ellei hän näytä väkeviä tekojansa. Om inte han bevisar sina mäktiga gärningar. Raamattu sanoo. Bibeln berättar. Kun he näkivät hänen tekonsa. Att när de såg hans gärningar. Niin he uskoivat häneen. Och trodde de på honom. Ja apostolien teoissa. Och apostolgärningarna står det. Kun he näkivät teot, mitä Filippus teki Samariassa. När de såg vad Filippus gjorde i Samarien. Niin he uskoivat. Så trodde de. He uskoivat. De trodde. Kun he näkivät Jumala. När de såg Guds kraft. Ja Jumala tulee antamaan voimansa väkevämmin ilmestyä. Och Gud han kommer att få låta sin kraft uppenbaras på ett mäktigare sätt. Me emme mene alas mäkeä. Vi går inte ner för backen. Vaan me menemme ylöspäin. Utan vi går upp för backen. Voimasta voimaan. Vi går från kraft till kraft. Kirkkaudesta kirkkauteen. Och från härlighet till härlighet. Voitosta voittoon. Och från seger till seger. Ja Raamattu sanoo. Och Bibeln säger. He saavat voiton voiton jälkeen. Att de ska vinna för seger efter seger. Voiton voiton jälkeen. Ska vinna seger efter seger. Raamattu ei sano. Bibeln säger inte. Että he saavat tappion tappion jälkeen. Att de ska lida förluster efter varandra. Vaan voiton voiton jälkeen. Utan seger efter seger. Ja he käyvät voimasta voimaan. De går från kraft till kraft. Jumalan voimassa. I Guds kraft. Tähän aikaan me olemme tulemassa. Vi är inne på det här tiden nu. Olemme juuri ajamassa sisälle. Vi kör liksom in i den här tiden. Jumalalle kiitos. Gud vare lov. Minä kiitän Jumalaa. Ja tack. Att jag får leva nu.
Just nu. Tämä on min aikani. Det är min tid. Minun hetkeni. Det är min minun tilaisuuteni. Det är min möjlighet. Elää nyt. Att leva nu. Elää nyt. Leva nu. Ja nähdä Jumalan toimivan. Och få se hur Gud verkar. Ihmeellistä aikaa. Ah, det är en underbar tid. Elää juuri nyt. Att få leva just nu. Minä haluan mieluummin elää nyt kuin Jeesuksen päivinä. Jag vill hellre leva nu än på Jesu tid. Jos minä olisin elänyt Jeesuksen päivinä. Och jag hade levat på Jesu tid. Se voi hyvin olla. Så kunde det vara. Että minäkin olisin huutanut häntä ristille niin kuin kaikki muutkin. Kunde det ha hänt att jag ska ropa korsfäst honom som andra människor också gjorde. Se on paljon mahdollista. Det är helt se möjligt. Mutta elää nyt. Meinaat få leva nu. Pyhähengen aika. Och den heliga andes tid. Nähdä kirjoituksissa, että hän on Jeesus Kristus. Och att i skrifterna får se att han är Jeesus Kristus. Että hän on ylösnoussut. Och att han är uppstånden. Ja hän elää. Och att han lever. Ja kokea pyhähengen voima ja voitelu. Att få uppleva den heliga andes kraft och smörjelse. Ja nähdä kun pyhähenki toimii. Och se hur den heliga ande verkar. Och syntiset pelastuu. När syndarna blir frälsta. Ja sairaat parantuu. Och sjuka blir botade. Ja odottaa mitä hän tulevina päivinä tekee. Att få vänta på vad han ska göra i kommande dagar. Oi siunattu Jeesus. Välsignade Jeesus. Oi ihmeellinen pyhä henki. Ja underbara heliga ande. Ihmeellinen pyhä henki. Ja underbara heliga ande. Eikö tämä totuus vallata sinun sydämessä? Riiper inte den här sanningen ditt hjärta. Uskotko sinä? Tror du på det här? Att Jumala lisää voimaa. Att Gud kommer att öka sin kraft. Jos uskot. Om du tror. Niin sano amen. Så säg amen. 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 Hän lisää voimaa. Han förökar sin kraft. Pyydä Herralta. Beet från Herren. Herra, anna minun elää vielä lyhyt hetki. Herre, låt mig leva ännu en kort tid. Että minä saan nähdä, kun sinä ojennat käsivarret. Så att jag får se när du sträcker ut din hand. Kun halvaantuneet nousee ylös. När lamas står upp. Ja rammat hyppivät kuin juotto vasikat. Ja, och förlamade när de hoppar som springbockar. Ja sokean silmät avautuvat. Och när blindas ögon blir öppnade. Ja mykät laulaa ylistyslauluja Herralle. När de stumma när de sjunger lovsånger till Herren. Tämä tulee tapahtumaan. Det här kommer att ske. Ja vieläpä kuolleetkin nousee ylös. Och silloin me döda ska bliva uppväckta. Vieläpä kuolleet tulee nousemaan ylös. Silloin me döda ska bliva uppväckta. Sitten on sanomalehtimiehillä aihetta. No han on tiinniks journalisterna till orsakat skriva. Ne on ollut nyt pari viikkoa hiljaa Ylivainiosta. Että ett par veckor har de varit tyst om Ylivainio. Niillä on ollut nyt toinen aihe. De har haft annat att skriva om. Kun Johannes Virolainen sai uuden rouvan. När Johannes Virolainen fick ny fru åt sig. Ja se on nyt joka lehden kansikuvana. Aha. Det är nu som första sidans bild i alla tidningar. Ja kerrotaan kahdesta onnellisesta ihmisestä. Man berättar om två lyckliga människor. Eikä mulla nyt tietysti mitään sitä vastaan ole. Jaha, jo ingenting emot det. Jos eduskunnan puhemies uuden vaimon on saanut. Ja, men riksdagens talman om han har fått en ny fru åt sig. En mä nyt oon viitinut kukkiakaan lähettää. Ni har inte villat skicka blommor åt honom. Mut jos olisi ensimmäinen vaimo, niin mä olisin voinut lähettää sähköä. Men om det hade varit hans första fru, så kan det hända att jag ska skicka ett telegram åt honom. No, se on nyt hänen asiansa. Men det är hans sak. Mutta nyt lehdillä on ollut pari viikkoa asia. Men nu har tidningen haft ett par veckor på sig att skriva. Taas pian uusi vaihe. Men snart kommer det ett nytt skede. Kun Jumalan voima alkaa väkevämmin ilmetä. När Guds kraft kommer att verka på ett mäktigare sätt. Se sokiat alkaa nähdä. Och blinda kommer att få se sin. Ja kuurot kuulla. Och döva. Ja mykät alkaa puhua. Och stumma kommer att få tala. Mykät menee tuonne talo talolta. Och det stumma de går från hus till hus. Ja sanoo, että ostatteko hyvän sanoman. No se säger de. Se är en hyvä sanoma. Mitä sä puhut? Mitä sä puhut? No annan tiini. No se ei vaan tala du. Sinähän on mykkä. Du är just stum. Ei minä enää, minä entinen mykkä. Nej, jag är inte längre, jag var en forn tida stum. Jeesus parasi minut. En före detta stum, Jeesus har botat mig. Pietasaarissa siellä kokouksessa minä tulin puhuvaksi. Där i Jakostaa, kun möte, där fick jag tillbaka min talförmåga. Ja tässä hyvässä sanomassa kerrotaan minun parantumisen. Oi, den här hyvä sanoma berättas om min helbrägdagörelse. Haluatteko te ostaa tämän? Vill ni köpa den här tiden? Jos ei sulla ole rahaa, niin saat sen lahjaksi. Om vi tar pengar så får du den gratis. Ja näin evankeliumi taas lähtee vihreä. Oh, so, sprider sig evangeliet. Voi siunattu totuus. Vilken välsignad sanning. Ja se toteutuu. Och det förverkligas. Siitä saa tulla varma. Ja, får du vara helt förvissad om. Että se toteutuu. Att det blir förverkligat. Jumala on jo parannut tuhansia ja tuhansia sairaita. Gud har redan botat tusentals sjuka. Josta meillä on todisteet. Som vi har bevis på. Ja hän lisää. Voimaansa. Och han ökar sin kraft. Raamattuhan sanoo. Bibel säger ju. Voitosta voittoon. Från seger till seger. Voimasta voimaan. Från kraft till kraft. Uskosta uskoon. Från tro till tro. Kirkkaudesta kirkkauteen. Och från härlighet till härlighet. Niin kuin muuttaa Herra jokon henki. Ja så som Herren förvandlar, han som är ande. Hieno asia. Det är härligt. Nyt me nousemme ylös ja ylistämme Herralle. Anna ne kunnian Herralle. Vi ska ge äran åt honom. Oletko valmis ylistämään Jeesusta? Är du redo att lovprisa Jesus? Hänen voimallisista teoistaan. Över hans mäktiga gärningar. Hänen voimallisista teoistaan. Över hans mäktiga gärningar. Salmissa sanotaan. Psalmen står det. Jumala nuhtelee Israelin kansaa. Gud näpser Israels folk.
He eivät painaneet mieleensä ne voimallisia tekojaan. De lainte kom innet hans mäktiga gärningar. He unhottivat hänen voimalliset tekonsa. De glömde bort hans mäktiga gärningar. Unhottivat hänen voimalliset tekonsa. De glömde hans mäktiga gärningar. Ja Jumala nuhteli koko kansakuntaa. No kyllä, näpste hela folket. Et sunkaan sen ole unohtanut Jumalan voimallisia tekoja. Du har väl inte glömt Guds mäktiga gärningar. Et sunkaan ole unohtanut Jumalan pelastustekoja. Du har väl inte glömt Guds frälsningsgärningar. Mistä Jumala on sinut pelastanut? Varifrån Gud har frälst dig? Satana vallasta! Från djävulens välde! Pimeyden vallasta! Från mörkrets välde! Tuomiosta! Från domen! Kadotustuomiosta! Från förtappelsedomen! Hän antoi sinulle uuden elämän! Han har gett dig ett nytt liv! Etkä ole unohtanut Jumalan voimallisia tekoja! Du har väl inte glömt Guds mäktiga gärningar! Han har täytynyt sinulle pyhällä hengellä ja tulella! Han har fyllt dig med helig ande och eld! Sinä olet ylistänyt Herra uusin kielin! Du har lovprisat honom i nya tungor! Etkä ole unohtanut hänen voimallisia tekoja! Du har väl inte glömt hans mäktiga gärningar! Han har palvelut sinun sairautesi! Han har botat din sjukdom! Han antoi sinulle voimaa valtaa Jumalan lapsena! Och han har gett dig kraft att vandra som Guds barn. Han har antanut sinulle hedelmällisiä aikoja. Och han har gett dig goda tider. Han har antanut sinulle sateita taivaasta. Och han har gett dig regn från himlen. Auringon paistetta. Solsken. Maa on antanut satonsa. Och jorden har gett sig skör. Han har antanut sinulle leipää. Han har gett dig bröd. Kodin. Ett hem. Vaatteita. Kläder. Mitä sinulle tarvinnut? Allt vad du har behövt. Et hän ole unohtanut hänen voimallisia tekojaan. Du har väl inte glömt hans mäktiga gärningar. Han har unohtanut hänen voimallisia tekojaan. Glöm inte hans mäktiga gärningar. Vaan kiitä Herraa hänen voimallisista teoista. Tacka Herre för hans mäktiga gärningar. Jos sinä haluat lisää. Om du vill få mera. Niin kiitä siitä mitä hän on tehnyt. Så tacka honom för vad han redan har gjort. Siitä mitä hän on tehnyt. För vad han redan har gjort. Niin sinä saat lisää. Så får du mera. Ja nähdä hänen voimallisista teoista. Du får se hans kraft. Nyt me ylistämme Herraa. Nu ska vi lovprisa Herren. Hänen voimallisista teoista. Över hans mäktiga gärningar. Ja voimallisin teko on Jeesus Kristus. Och den mäktigaste gärningen är Jesus Kristus. Kun Kristus savitti sinun syntisi. När Jesus Kristus försonade din synd. Ja murskasi saatana vallan ristillä. Och när han förkrossade djävulens makt på korset. Se oli Jumalan voimateko. Det var Guds kraftgärning. Kun verta vuotava kuoleva mies. När en blödande döende man. Hyljätty ja tuomittu mies. En förtappad, en förkastad. Maailman kaikkeuden yksinäisi mies. Hela världs alltets mest ensamma man. Kolmen rautanaulan varassa. Hänger på tre spikar. Kahden tuomitun ryöväri välissä. Mittemellan två dömda brottslingar. Riippu taivaan ja maan välillä. Han hänger där mellan himmel och jord. Voittaa saatanan. Han vinner seger över kvällen. Voittaa kuoleman. Han vinner seger över kvällen. Voittaa tuonelan. Över dödsriket. Voittaa sairauden. Han vinner seger över saatanan. Synnin. Över synden. Se oli Jumalan voimallisin teko. Det var Guds mäktigaste gärning. Se oli enempi kuin maapallon luominen. Det var mera än hela jordklotet skapande. Että kuoleva mies. Att en döende man voittaa kaikki saatana vallat. Att en döende man vinner alla djävulens makter. Kuoleva mies. En döende man. Kuolee syntisten tähden. Dör för syndarna. Että miljoonat voi pelastua. Att miljoner ska kunna bli frälsta. Se oli Jumalan voimallinen teko. Det var Guds mäktiga gärning. Älä unohda ne voimallisia tekojaan. Glöm inte bort hans mäktiga gärningar. Älä unohda ne voimallisia tekojaan. Glöm inte hans mäktiga gärningar. Ylistä häntä ne voimallisista teoista. Lovprisa honom för hans mäktiga gärningar. Nyt! Just nu. Ala ylistää Herraa. Börja lovprisa Herren. Ala ylistää Herraa. Börja lovprisa Herren. Ja Jumalan voima tulee sinun päällesi. Och Guds kraft kommer över dig. Ja Jumalan voima menee sinun lävitsesi. Och Guds kraft kommer att gå igenom dig. Jumalan voima menee sinun sydämesi läpi. Och Guds kraft går igenom ditt hjärta. Se menee kuin virta. Det går som en ström. Lämmin sähkövirta. Och som en varm sinun sydämesi läpi. Genom ditt hjärta. Sinun selkäsi on kipeä. Ja ditt hjärta är sydämesi. Ja Jumalan voima tulee sinun päällesi. Och Guds kraft kommer över dig. Ja sinun selkäsi alkaa lämmittää. Och det börjar värma sig din rygg. Niin kuin olisi lämpötyyny siellä. Näskö vara en värmedyna där. Jumalan voima menee sinun lävitsesi. Ja Guds kraft går igenom dig. Ja sinä, jolla on astma siellä. Ja du som har astma. Ala ylistää voitosta nyt. Börja lovprisa för segern just nu. Ja sinä, jolla on muuta sairautta. Ja du som har andra sjukdomar. Sinulla on vatsasairaus. Du har magbesvär. Juuri nyt. Just nu. Sinun vatsaasi alkaa lämmittää. Börja det värma i ditt hjärta. Sinä tunnet sen. Du känner det. Miten suloisesti siellä alkaa lämmittämään. Hur ljuvligt det börjar värma där. Ja sinä paranet. Och du blir botad. Tule sanomaan siitä kokouksen jälkeen. Kom och berätta om det efter mötet. Ylistä nyt Jumalan voimateoista. Lovprisa nu för Guds mäktiga gärningar. Koska Jumalan voima on sinun päälläsi. Eftersom Guds kraft är ovanför dig. Ja sinusta. Oj dig. Ja sinusta. Oj dig. Sinussa. Oj dig. Nyt me ylistämme. Nu ska vi lovprisa Herren. Voitko ottaa kätesi. Du kan lyfta upp din hand om du vill. Ja todistaa, että sinä uskot vain Jeesukseen. Vi kan liksom med det vittna om att du tror på Jesus Kristus. Anna vain kunnia Jumalalle. Att du ger äran åt Gud. Vain Jeesukselle. Endast åt Jeesus. Unohda minut. Glöm mig. Unohda minut. Glöm mig. Minä pyydän sinua. Ja ber dig. Unohda minut. Glöm mig. Unohda ikuisesti.
ikuisesti. Lön för evigt. Mutta ylistä Herraa. Men lovprisa Herren. Ylistä Jeesusta. Tacka Jesus. Anna hänelle kunnia. Ge honom äran. Sillä hän on sen arvoinen. Ja hän är värd att få den. Ei ketään hänen rinnalleen. Ingen kan sätta sig hans sida. Me voimme Jumalat jalkoimme. Ei trampar av gudar under våra fötter. Vain hän on Jumala. Han endast är Gud. Hän on Herra. Han är Herre. Ja hänelle kunnia. Och äran tillhör honom. Jeesus. Halleluja. Minä ylistän sinua Jeesus. Jeesus ja lovprisa dig. Minä kiitän sinua Jeesus. Tacka dig Jeesus. Että olet antanut voimasi levätä tämän kokouksen yllä. Att han låtit din kraft vila över detta möte. Ja että juuri nyt. Att just nu. Sinun parantava voimasi. Din helande kraft. Koskettaa näitä sairaita. Rör vid dessa sjuka människor. Ja että juuri nyt. Att just nu. Sinä teet ihmetekoja. Rör du undergärningar. Voimallisia tekoja. Mäktiga gärningar. Näkeviä tekoja. Kraftiga gärningar. Tunnustekoja. Ja, kännetecken. Ojentamalla kätesi. Genom att utsträcka din hand. Parantamalla sairaan. Genom att bota sjuka. Kiitos Isä. Tack far. Että Jeesuksen nimi tulee korotettua. Att Jeesu namn ska bli upphöjt. Yli kaikkien nimien. Över alla namn. Täällä. Här. Ja koko maailman kaikkien. Och i hela tässä alltet. Herra, minä ylistän. Herre, ja lovprisa dig. Minä kunnioitan. Ja ärar dig. Kiitos Jeesus. Halleluja. Et sinä annat anteeksi syntejä. Tack Jeesus, att du förlåter synder. Että sinä vapautat. Att du frigör. Tänään. Idag. Sidottuja. Bundna. Kiitos Jeesus. Tack Jeesus. Että sinä vapautat. Jeesus, att du löser idag. Herra, me palvomme sinua. Herre, vi tillbeder dig. Ja nyt me palvomme Jeesus. Och nu ska vi tillbeda Jeesus. Ajattele nyt vain Jeesus. Tänk Jeesus på Jeesus nu. Ja palvon nyt Jeesus. Och tillbed Jeesus. Aivan vapaasti. Helt fritt. Sano Jeesus, minä se rakastan Jeesus ja älskar dig. Jeesus, minä rakastan sinua. Ja Jeesus ja älskar dig. Ja rakastan sinua. Jeesus ja älskar dig. Palvo Jeesus. Tillbe Jeesus. Jumaloi Jeesus. Ja, begyda Jeesus. Anna sydämesi lämpö ja rakkaus hänelle. Geet hjärtas värme och kärlek åt honom. Anna sydämesi rakkaus hänelle. Geet hjärtas kärlek åt honom. Ja palvo häntä. Och tillbe honom. Yksin Jeesus. Endast Jeesus. Oh Jeesus. Halleluja. Jeesus. Halleluja Jeesus. Jeesus. Tack lov. Kiitos. Me palvomme sinua. Jeesus. Jeesus. Minä kunnioitan Jeesus, sinua. Jeesus. Hylla dig. Minä jumaloin Jeesus, sinua. Jeesus. Ja begyda dig. Minä rakastan ja älskar dig Jeesus. Minä rakastan ja älskar dig Jeesus. Yli kaiken. Över allting. Ihmeellinen Jeesus. Underbara Jeesus. Ihmeellinen Underbara Jeesus. Jeesus. Halleluja. Oh, kohota molemmat kätesi lyfto ylös. Lyfto dina båda händer. Ja elä nyt hetken vain kahden Jeesuksen lev kanssa. Lev nu en stund bara på tyman hand med Jesus. Nyt saat unohtaa hetkiseksi kaikki muu. Du får för en stund glömma allt annat. Ja ajattele vain Jeesus. Och tänk bara på Jesus. Ja palvo häntä. Tillbe honom. Palvo häntä. Tillbe honom. Aivan vapaa. Helt fritt. Halleluja. Halleluja. Oh, Jeesus. Kärde patastari kentä. Minna mukaan. Oh, halleluja Jeesus, heillä pakka kuin. Oh, tack lov. Tack lov Jeesus, tack lov Jeesus. Oh, Jeesus. Halleluja. Jeesus. Halleluja. Jeesus, Jeesus. Jaa, Herra Jeesus. Halleluja. Oh, Jeesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Oh, Jeesus. Halleluja. Halleluja, Jeesus. Jeesus. Halleluja. Amen, halleluja. Tack lov Jeesus. Amen, varsa ja santo. Jeesus, halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. Oh, Herra Jeesus. Halleluja. Halleluja Jeesus, halleluja. Oh, Jeesus. Jeesus, halleluja. Oh, halleluja, halleluja, halleluja. Oh, Jeesus, halleluja. Oh, Jeesus. Halleluja. Oh, Jeesus. Amen. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos halleluja. Mä annan sulle vähän juotta. Amen. Halleluja. Kiitos. Tässä kun ystävät palvovat Jeesusta. Nu medan vännerna här tillber. Ja jumaloivat Jeesus. När de begudar Jeesus. Ja vuodattavat sydämensä rakkauden Jeesukselle. När de utgjuter sitt hjärtas kärlek till Jesus. Minä kysyn sinulta. Vill jag fråga dig. Joka olet sidottu sitäisesti. Som är invärtes bunden. Ja et ole kokenut anteeksi antaa. Och du har inte fått uppleva förlåtelse. Haluatko sinä luovuttaa nyt kaikkesi Jeesus? Vill du nu överlämna allt? Vad du har åt Jesus. Etta sinä vapautut tänään. För att du ska bli frigjord idag. Joka nyt haluaa vapautua. Och den som nu vill bli frigjord. Ja pelastua. Och bli frälst också. Niin saat kohottaa kätesi. Du får lyfta upp din hand. Ja me muistamme rukouksia. Vi ska komma ihåg dig. Siellä, här finns många. Siellä.